Tervetuloa seuraamme. Tämä on Skuuppiset 28. Vaasaa koetteli viime maanantaina runsas sadekuuro. Saimme kyllä lämpöennätyksen, mutta saimme myös niskaamme sentin kokoisia rakeita. Kävimme katsomassa Vaasassa pitkällä kadulla parhaaseen sadeaikaan. Uutisrankkurimme paikalla. Tervetuloa seuraamme. Tämä on Skuuppiset. Tämä on kuin Venetsiassa. Joten seurataanpa nyt tätä venetsialaista meininkiä. Täällä salamoi ja täällä on vettä ihan. Täällä menis kumiveneellä aivan mukavasti. Virran mukaan. Ainakin eilen tästä meni tie. Ja sitten takaisin tänne marjapensaan viereen. Maailmaa matkaava Roy Rabb suuntaa Australiaan. Hän raportoikin suoraan laivan kannelta. Seilaamme Etelänmerta suuntana Uusi-Seelanti. Vettä, taivasta ja aurinkoa. Toiset ovat baarissa, toiset hytissään ja juhlasalissa mannermaista showta. Matkustajille on järjestetty hauskaa toimintaa. Huhhuh, ulkona on vilposempaa. Tullaan Aucklandiin. Taustalla olevalta kukkulalta tällainen näkymä. Seuraava satama, Wellington. Museoita ja kulttuuria melkein pelottaa. Suuntana Sydney, Australia. Juhlasalissa esitykset jatkuvat. Ja muuallakin laivassa ilonpitoa riittää. Matkustajat lienevät tyytyväisiä. Hello Sydney! Vasemmalla oopperatalo, oikealla satamasilta. Ja seuraavaan kohteeseen, Melbourne. Seuraavaksi Perth.
ensimmäisen maailmansodan uhrien kunniaksi. Tehkäämme kunniaa. Näin meille kertoi laivan kannelta Roy Rabbe. Kuukauden kissahahmo on Konsta. Se löytyi navetasta emonsa hylkäämänä. Se syntyi jouluaattona ja joutui hetken elämään omillaan ennen kuin se löydettiin. Se söi kaikkia, mitä suuhunsa sai. Se oli kylmissään ja peloissaan. Siinä oli löydettäessä loisia. Vapaaehtoinen kissahoitaja hoiti sitä kissatalon puolesta 2 kuukautta. Hyvässä hoidossa se tervehtyi. Tervehtyminen kesti kauan ja nyt 7 kuukauden ikäisenä se vieläkin niiskuttaa. Vapaaehtoiselta kotihoitajalta se päätyi viimein loppusijoituskotiin, jossa sitä opasti siellä kesälomaa viettävä Väinö, joka myös tuli 2 vuotta aiemmin kissatalon kautta. Konsta lähettääkin terveisiä häntä hoitaneelle Kiijalle ja tällä videolla kertoo, että nyt olen saanut viettää kissan päiviä. Täällä on Väinö, jolta olen oppinut kaikenlaista. Kiitos hyvästä huolenpidosta. Näin kissanhoitaja Kiijalle lähetettiin terveisiä. Sitten Skuuppiset on näin kesäaikana keskittynyt paljolti maailmankolkissa tapahtuviin kertomuksiin. Emmekä tee vieläkään poikkeusta. Tämä on Raimo Vahteran viimeinen osa hänen Thaimaa-kertomuksestaan. Eksoottinen Thaimaa. Kalastajat valmistautui yöllisiin reissuihin, mutta me oltiin hieronnassa. Tai hieronta on aivan muuta kuin mitä täällä annettiin kuva. Ja siinä meidän paikallista keittiöhenkilökuntaa. Mutta sitten tuli näitä ukon ilmoja lähes joka yö. Huohin, 20 kilometrin päässä meistä, otti meidät vastaan avosylin. Kauppapuoteineen, takseineen, polkupyörineen, kaikkiin hajuineen kauppahallissa, lihatiskin hajut, kalatiskin hajut ja täytyy sanoa, että kyllä mukaan mahtui myöskin viemärin haju. Kumpiko näistä on poika? No, se arvatkoon. Huohinissa on niin rikasta kuin köyhääkin. Tässä on tätä köyhempää. Rikkaat oli tietysti hotelleissa. Me turistit oltiin niitä rikkaita, totta kai. Näkymä hotelli Hamiltonista sekä pohjoisen että tässä etelään. Ja köyhyyden tarkastelu jatkui. Ja siinä sitten näitä keittopaikkoja. Ja tässä on hotelli Hamiltonin johtava satamatie tai satamakatu, jossa oli sitten näitä baaria ympäriinsä. Lamailla viitetty viimeinen ilta kruunas tietenkin koko meidän Thaimaan reissu. Tämä oli Raimo Vahteran viimeinen osa hänen Thaimaa-kertomuksestaan. Tässä olivat myös Skuuppiset tällä kertaa. Kiitoksia seurastanne. Kuulemiin.